Hyvää huomenta kaikille. Mahtavaa, että olette tulleet tähän hakijan päivään kuulolle ja tervetuloa myös meidän Taideakatemian ihanat opiskelijat, jotka on tullut teille kertomaan tänään teidän opiskeluista ja toivottavasti saatte hyvän kuvan nyt sitten, että miten Taideakatemiassa opiskellaan ja käyttäkää myös tuota chattia hyväksenne, että jos tulee jotakin kysymyksiä tässä matkan varrella tai kommentteja, niin oikein mielellään pistäkää tuohon viestiä. Mä olen Pia Uffersaag ja toimin Taideakatemiassa täällä kulttuurialalla opinto-ohjaajana ja toimin myös media-alan koulutuksessa koulutusvastaavana. Ja voitaisiin varmaan käydä tämmöinen esittelykierros tähän alkuun, että ketä meitä tässä oikein on. Aloittaisiko vaikka Heidi tästä ensimmäisenä? Joo, morjesta. Mä oon Heidi ja mä opiskelen kuvataidetta tällä hetkellä toista vuosikurssia. Ja oikeastaan mä oon keskittynyt nyt pelkästään maalaukseen toistaiseksi. Joo, kiitoksia. Kiva, että pääsit tähän mukaan. Sitten seuraavana mun näkymässä olisi Erika. Kerrotko sä, että kuka oot ja mistä Joo. kaupungista? Moi vaan kaikille. Mä oon Erika Koivisto ja mä opiskelen kolmatta vuotta tuolla mediapuolella elokuva opiskelen. Mun linja on tuotanto- ja projektinhallinta ja suuntauksena elokuva. Kauhean sanahirviö, mutta lyhyesti opiskelen elokuvien tuottamista. Joo. Hyvä, kiitos. Sitten Venla. Joo, moi. Mä oon Venla Suni ja mä opiskelen nyt kolmatta vuotta musiikkialalla, eli nimenomaan niin kuin musiikkipedagogiksi, ja mä soitan viulua. Joo, mahtavaa. Kiva, että säkin pääsit tänne mukaan. Me ollaan vähän eri kampuksilla, niin senkin takia on hyvä, että pidetään tätä tällä tavalla niin etänä. Sitten meillä olisi vielä Ella. Kerrotko sä itsestäsi, mitä opiskelet? Mä oon Ella siis ja mä opiskelen toista vuotta sirkusta. Joo, kiva, että säkin pääsit. Meillä on tämä ohjelma tässä sellainen, että mä kerron ensin ihan sellaista perusfaktaa Taideakatemiasta ja meidän opiskelijat sitten tässä myös kertoo omasta kokemuksestaan ja yritetään niin, että opiskelijat pääsevät mahdollisimman paljon ääneen, että mä en täällä nyt liikaa paukuta asioita. Nyt varmaan näkyy toi ensimmäinen slaidi kaikille ihan hyvin, eikö niin? Ainakin mun näytös Näkyy. näyttää sieltä. Hyvä, kiitoksia. Saadaan tekniikka toimimaan. Eli me edustetaan Turun ammattikorkeakoulu Taideakatemiaa, eli kulttuurialan koulutuksia. Ja Taideakatemiahan on monialaisin taiteen ja median kouluttaja koko Suomessa. Me ollaan niin kuin AMKin mittakaavassa aika pieni yhteisö. Meillä on noin 900 opiskelijaa ja 80 työntekijää. Meillä käy satoja vierailijoita, opettajia, asiantuntijoita vuosittain täällä opettamassa, vetämässä erilaisia kursseja ja työpajoja. Meillä on noin 100 kansainvälistä kumppanikorkeakoulua, eli meillä on aika hyvät mahikset siihen, että voi päästä opiskelijavaihtoon jonnekin Eurooppaan tai Euroopan ulkopuolellekin. Sitten vastavuoroisesti meillä käy vaihto-opiskelijoita vuosittain, eli tässä koulutuksessa saa myös sitä kansainvälistä kokemusta, että voi lähteä itse vaihtoon tai sitten voi kotikansainvälistyä, eli tavata ja opiskella yhdessä näiden kansainvälisten opiskelijoiden kanssa. Meillä on erilaisia tekemällä oppimista tukevia oppimisympäristöjä. Kerrotaan niistä vielä lisää tuossa myöhemmin, että miten meillä oikeasti opiskellaan ja mitä se opiskelijan arki on. Että aika vähän meillä on sellaista perinteistä luento-opetusta, että suurimmaksi osaksi se opiskelu perustuu siihen tekemiseen ja tekemällä oppimiseen. Että ihan opintoja alusta asti niin lähdetään tekemään yleisölle asioita ja oikeiden yhteistyökumppaneiden ja asiakkaiden yleisön kanssa. Me tuotetaan satoja esityksiä, näyttelyitä, konsertteja, lyhytelokuvia, animaatioelokuvia, journalistisia juttuja vuosittain. Kannattaa tosiaan, nyt kun mietitte opiskelupaikkaa, että varmaan suuri osa yleisöstä olette siellä kakkosella, mutta ehkä tässä on kolmosiakin tai sellaisia, jotka harkitsevat sitä, että mihin nyt tänä keväänä lähtisi hakemaan, niin suosittelen, että pistäkää noin meidän
somekanavat seurantaan, että sieltä tulee se ajankohtaisin tieto siitä, että mitä kaikkea meillä on meneillään, ja tervetuloa seuraamaan meidän esityksiä ja tule tutustumaan tänne Taideakatemian tiloihin. Me toimitaan kahdella kampuksella, eli Linnankadun taidekampuksella, joka on Turun sataman lähettyvillä, ja sitten Kupittaan kampuksella Lempparella. Ja tuossa viittasinkin siihen, että kannattaa ottaa nämä somekanavat seurantaan, että esimerkiksi tuolla Taideakatemian Instagramissa, niin se on sellainen aktiivinen kanava, aktiivinen somekanava, joka seuraa meidän opiskelijoiden arkea. Ja siellä pystyt sitten kuulemaan ihan ensimmäisenä siitä, että mitä meillä oikein on meneillään. Sieltä tulee se tieto sitten meidän esityksistä, taidenäyttelyistä ja tapahtumista. Eli tämä ilman muuta seurantaan. Ja tässä sitten kuva näistä meidän kampuksista. Eli minulla on tässä kaksi kuvaa, mitä näytän teille. Tämä toinen on tämä Linnankadun taidekampus, jossa itse asiassa itse olen parhaillaan. Eli tämä on Turun keskustasta parin kilometrin päässä Aurajoen rannalla. Ja tuossa näkyy tuo pitkä rakennus keskellä keltaisten palluroiden välillä, niin se on vanha köysirata, köysitehdas. Et meillä on aika tämmöinen uniikki opiskelumiljö täällä. Ja tuossa näkyykin tuo Aurajoki ja purjeveneet. Tämä on tämmöinen iltahämärissä otettu kuva. Ja sitten Kupittaan kampus, siellä on media-alan koulutus, eli tuolla Linnankadun kampuksella, niin siellä opiskellaan esittäviä taiteita ja musiikkia ja kuvataidetta. Ja sitten Kupittaan kampuksella on media-alan koulutus näistä taideakatemian koulutuksista, että tässä näkyykin toi keskellä tuo EduCityn rakennus, se on kaikkein uusin kampusrakennus, ja sielläkin meillä on kyllä tunteja. Ja sitten Lempparin kampus tuolla ihan oikealla, niin siellä sitten media-alan koulutus on, eli siellä on elokuva, journalismi, mainonnan suunnittelu ja tuotanto- ja projektinhallinta. Mä katsoin, että tuonne meidän chattiin tuli kehotus siitä, että kysymyksiä voi esittää. Tsekkasin vain, että oliko sieltä tullut jo jotakin kysyttävää, mutta tosiaan käyttäkää sitä vaan, että jos tulee jotakin kysyttävää. Eli Kupittaan kampus on Turun keskustasta parin kilometrin päässä, että ihan kävelymatkan bussiyhteyksien päässä myös. Nyt mulla jämähti jostain. No niin, nyt mennään niihin koulutuksiin, eli mitä kaikkea meillä voi opiskella. Ja tässä annan sitten näiden meidän paikalla oleville opiskelijoillekin enemmän puheenvuoroa vielä. Eli meillä on 4 koulutusalaa Taideakatemiassa. Meillä on esittävät taiteet, musiikki, media-ala, kuvataide. Ja esittävissä taiteissa voi opiskella teatteri-ilmaisun ohjaajaksi, joko teatterista tai sirkuksesta, ja sitten tanssin opettajaksi. Ja musiikissa musiikkipedagogiksi. Ja media-alalla on sitten nämä 4 erikoistumisalaa, elokuvan koulutus, journalismin koulutus, mainonnan suunnittelu, tuotanto- ja projektinhallinta. Ja nuo tähdellä merkatut koulutukset, niin ne on ihan ainutlaatuisia koulutuksia Suomessa, että sellaisia ei ole muualla. Ja sirkuskoulutus, Ella voi ehkä tähän täydentääkin vielä, sirkuskoulutus taitaa olla ihan ainoa laatua koko Euroopankin tasolla, että sitä niin kuin Suomessa meillä pystyy korkeakoulussa opiskelemaan. Ja esittävissä taiteissa on tämä pedagoginen lähtökohta, eli paitsi että opiskelijat opiskelee sitä omaa päälajiaan, omaa taiteenlajiaan, niin sen lisäksi myös opiskellaan ohjaajiksi, opettajiksi, eli on tämä pedagoginen osuus sitten tässä koulutuksessa, niin se tietysti monipuolistaa myös niitä työllistymismahdollisuuksia. Ja kuvataiteessa meillä on sitten 3 alaa, eli kuvataide, valokuva ja animaation koulutus. AMKI-tutkinnon laajuus on tuo 240 opintopistettä, eli me ajatellaan, että se yksi opintopiste vastaa semmoista 27 tunnin työmäärää, eli 4-vuotinen koulutus, ja yhteisvalinta on sitten omien valintakokeiden kautta. Mut mä voisin antaa tässä kohtaa nyt vähän puheenvuoroa meidän opiskelijoille, eli meillä on täällä paikalla sirkuksen opiskelija Ella. Niin kertoisitko sä vähän tuosta sirkusopiskelun
arjesta. Mitä se käytännössä on? Millaista sun opiskeluarki on? Miten te opiskelette? Joo. No aloittaisinko mä vaikka sillä tiivistetysti siitä, että ekana vuonna meillä on aika paljon painottuu siihen, että käydään läpi näitä eri sirkuslajeja, perusteita vähän kuin kaikesta, koska meidän pitää kuitenkin osata opettaa niitä, koska meistä tulee myös opettajia. Mutta on tosi monipuolisesti eri tunteja, eli ihan konkreettisesti mitä on, niin ihan perus permantoakrobatiaa, ilmaakrobatiaa, jongleerausta kautta esinemanipulaatioa, tasapainolajeja, eli no ehkä keskeisimmät on nuora ja käsillä seisonta. Ja näin, mutta sitten päälajiksi voi myös esimerkiksi valita tuon syrrenkaan, eli semmoinen iso rengas, minkä sisällä ihminen on, kun se pyörii. Mutta eka vuosi painottuu vähän niin kuin tähän kaikkeen, ja sitten on tietenkin näitä yhteisiä opintoja Suomeen enkkuviestintää, mitä kuuluu kaikkiin aloihin. Sitten opintojen aikana on erilaisia prokkiksia ja projekteja, pääsee kyllä tosi paljon esiintymään yksin, ryhmässä, oman luokan kanssa, pääsee ohjaamaan. Pääsee tekemään tosi paljon erilaisia asioita. Ja sitten kakkosvuodesta eteenpäin voi valita 1-2 niin sanottua päälajia, eli mihin haluaa keskittyä enemmän. Niin mulla esimerkiksi on just ilmaakrobatia, että pystyy vähän niin kuin vaihtelemaan sitä välinettäkin sitten, jos haluaa, mutta jos kiinnostaa enemmän roikkua erilaisista välineistä ilmassa. Ja sitten mulla on just se käsillä seisonta niin kuin toisena. Mutta sillä lailla voi sanoa, että on tosi, niin kuin pääsee tekemään fyysisesti kaikenlaista, että tosi vähän on istumista ja luentoja ja semmoista opiskelua, mutta toki kun kuuluu ne opettamisen pedagogiset opinnot ja muut, niin siinä toki sitten on enemmän semmoista perinteistä opiskelua. Joo. Joskus kun on teidän esityksiä nähnyt, niin ne on niin, kuin niin mielettömän upeita ja näyttäviä, että olette kyllä niin taitavia, että miten, mitä se edellyttää, että mitä pitää jo osata, kun lähtee opiskelemaan sirkusta. Että opettaja Minna on joskus sanonut, että on kuullut, että hän on puhunut, että tämä on tämmöinen urheiluakatemia myös, taideakatemian lisäksi, varsinkin sirkuskoulutuksessa, että mitä pitää osata, mitä se edellyttää. No periaatteessa ihan mistä tahansa liikuntataustasta voisi kyllä ajatella, että on hyötyä, jos hakee tänne. Ennen kaikkea semmoisesta, että pystyy, että on semmoista oman kehon hallintaa. Mutta sitten, kun ei tarvi olla valmis mitenkään tänne hakiessa. Että sitten toki voimasta ja liikkuvuudesta on tosi paljon hyötyä, mutta nekin kehittyy kyllä koulun aikana ja niitä pystyy kehittämään. Et monella saattaa olla, että vaikka just se notkeus on oma vahvuus, mutta ei välttämättä ole niin vahva kuin toinen, mutta siis jokainen menee niillä omilla vahvuuksilla, mutta sitten pystyy kyllä kehittymään tosi paljon, vähän niin kuin kaikessa, mutta meillä on tosi eri taustalla täällä opiskelijoita, että joku saattaa olla ollut voimistelija ihan pienestä asti, mutta joku taas sit saattaa olla innostunut just vaikka ilma-akrobatiasta viimeisen 2 vuoden aikana ja ehkä vähän harjoitellut kotona jotain akrobaattista asiaa. Mutta on niin kun positiivinen asenne ja kokeilun halu ja motivaatio kehittyy, niin ne on ehkä niin kun keskeisimmät. Joo. Mitä sä ajattelet sitten opintojen jälkeen, että mikä on se sun semmoinen
unelmatyöpaikka tai mihin sä tähtäät opintojen jälkeen? No mua kiinnostaa vähän niin kuin kaikki. Mä tykkään kyllä opettaa tosi paljon, mutta sitten myös esiintyä. Mutta mä oon kyllä aika jännittäjä siis sillä lailla, että mä en tiedä, haluaisinko olla pelkästään esiintyjä, mutta sitäkin olisi kiva tehdä, mutta mua on ehkä viime aikoina alkanut enemmän vielä kiinnostaa se, että pääsis ohjaamaan tai sirkusteoksia tai muuten olla niin kuin kulttuurikentällä niin kuin töissä. Joo. Et mahdollisuuksia on tosi paljon ja sitten toki niin kuin erilaisten ihmisryhmien, asiakasryhmien kanssa niin kuin tehdä sirkusta, niin olisi mielenkiintoista ja merkityksellistä ehkä itselle. Joo. Hieno kuulla. Mennäänkö sitten tähän musiikin opiskeluun? Kiitos Ella. Venla, sä opiskelet viulun soittoa ja opiskelet musiikkipedagogiksi meillä Taideakatemiassa, niin minkälaista se musiikin opiskelijan arki on? Mulla tai meillä esimerkiksi lukujärjestyksessä on just kahtena aikana vuotena siihen kuuluu teoriaopintoja ja ne on niin kuin semmoisia tietynlaisia pakollisia teoriaopintoja, mitkä pitää suorittaa ja sit siitä voi vielä jatkaa niitä, jos haluaa. Ja niin kuin tuossa Ella sanoikin, niin on myös sitten just näitä kieliopintoja. Ja meillä myös, kun on tämä niin kuin musiikkipedagogin koulutus tässä, niin jokainen saa sitten oman henkilökohtaisen oppilaan, jota kutsutaan sitten pedioppilaaksi. Ja tosiaan nykyään ei ekana vuotena vielä pääse opettamaan, mutta pääsee kuitenkin niin kuin jotenkin tietyllä tavalla perehtymään siihen opettamiseen. Ja no silloin kun mä aloitin, niin mulle tuli heti ekana vuotena oma oppilas, jonka kanssa sitten niin kuin tämän 4 vuoden aikana pääsee kehittämään niitä opettajan taitoja. Ja no nyt tälleen kun on 3. vuodella, niin tosi paljon aikaa on niin kuin omaan harjoitteluun, mikä on superhienoa, kun kuitenkin ensi vuonna pitäisi valmistua. Ja sitten myös meillä on semmoisia yleispedagogillisia opintoja, ja sekin sitten niinku tietysti avaa paljon ovia tulevaisuudessa. Ja sitten 4. vuotena, niin silloin on tämmöinen B-kurssi, eli niinku iso resitaali, tai niinku, että on niinku oma konsertti, jossa sitten esitetään omaa ohjelmistoa, ja sitten myös meidän kuuluu kirjoittaa oppari. Eli onko se sitten opinnäytetyö? Kyllä, se on opinnäytetty. Joo. Oppariksi kaikki sanoo sitä. Joo. Kyllä. No mitä sun nähdäksesi pitää osata ennen kuin lähtee musiikkipedagogin opintoihin? Mitä se edellyttää? No vaikka siis se sanoo jotenkin vahvaa, että niinku pedagogin opinnot, niin meillä on kyllä, siis keskitytään niinku vähän kaikkeen, että on hyvä, että on niinku semmoisia yhteissoitollisia taitoja, kun täällä pääsee tekemään paljon kamarimusiikkia ja sitten kaikki orkesterisoittajat pääsee soittamaan orkesteriin, että olisi niinku niistä vähän kokemusta. Mutta mulla ei henkilökohtaisesti ollut yhtään kokemusta opettamisesta ennen kuin mä tulin tänne, niin se ei ole mikään este, että jos ei ole koskaan opettanut, niin ei voisi hakea, että ei pidä paikkaansa, että täällä kyllä niin kuin tosi, tosi nopeasti pääsee sit siihen mukaan. Ja no, vanhan koulukunnan mukaan kai olisi pitänyt tehdä niin kuin D-tutkinto omassa soittimessa. Tai että niin kuin tietysti vaaditaan tietynlainen soittotaso. Ja sitä sitten tietysti testataan siinä pääsykokeissa. Mutta joo, aika lailla noi asiat. Joo, eli pitää olla sellaista harrastustaustaa musiikista, että ei, ihan alkeista ei voi lähteä, kun hakee Taideakatemiaa, että pitää olla niin kuin vuosien
vuosien kokemus kuitenkin sen oman instrumentin osalta. Ja sittenhän tietysti musiikkikoulutuksessa on vielä tämä musiikin teorian opintojen vaihtoehto, että instrumenttilaulu ja sitten myös musiikin teorian opettajaksi voi täällä pätevöityä. Joo, no minkälainen se sun päivä on, jos sä ajattelet sellaista tyypillistä, vai onko sellaista tyypillistä päivää? No, se kyllä vaihtelee ihan hirveästi, koska tämä on kuitenkin niin semmoista yksilöllistä opiskelua, että nyt varsinkin tälleen, niin kuin sanoin, että kolmantena vuotena on tosi paljon aikaa harjoitella itse, niin se päivä koostuu aika lailla siitä niin kuin treenikopissa olemisesta yksin, mutta kyllä niitä kavereita pääsee sitten näkemään just ruokalassa ja tolleen, ja sitten tietysti kun on sitä kamarimusiikkia, sitä yhteissoittoa, niin sitäkin kautta tulee sitä niin kuin yhteisöllisyyttä. Mutta se on kyllä niin kuin tosi kiva, että pääsee niin kuin tavallaan olemaan itsensä ohjaaja siinä, että niin kuin saa itse päättää, että milloin herää ja milloin aloittaa päivän ja kuinka paljon soittaa. Ja tietysti on nyt tässä mullakin pari kurssia pyörimässä, että sit niitäkin kirjallisia töitä pitää joskus tehdä, mutta ei, niinku, ne ei sillä tavalla niin sanotusti vie aikaa siitä niinku instrumenttiopinnoista. Niin, että sulla aika paljon se päivä rakentuu sen oman soittamisen harjoittelun ympärille. Että, joo. Et toi kun sanoit, että on kiva, että itse pystyy päättämään, että milloin herää ja niin poispäin. Aika paljon vapautta, mutta toki se vapaus sit tuo sellaista vastuutakin mukanaan, että pitää olla sillä tavalla kurinalainen ja oppia niin sanotusti itseään johtamaan, että opinnoissa etenee. Sellaisiakin taitoja se tietysti paljon kehittää, kun vastaa itse omista aikatauluistaan. Joo, hauska kuvella mainitsit vielä tuon yhteisöllisyyden, kun ajattelin itse niin kuin taideakatemiaa, että mikä olisi meidän vahvuus. Niin me ollaan pieni toimija, me ollaan näkyvä toimija, mutta meidän niin kuin ryhmät on aika pieniä. Et opettajat tuntee kyllä hyvin omat opiskelijansa ja täällä niin kuin panostetaan paljon sellaiseen niin kuin yksilölliseen ohjaukseen, että sen näkisin niin kuin tästä omasta näkövinkkelistä, että se on aika iso vahvuus kyllä. Et jos miettii niin kuin sen yhteisöllisyyden näkökulmasta, niin aika tiivis yhteisöhän me ollaan. Joo, kiitos Venla. Mennäänkö sitten media-alan koulutukseen? Meillä on Erika siellä mukana ja Erika on tuotannon ja projektihallinnan opiskelija elokuvan puolella. Kertoisitko sinä Erika sun opinnoista, että millaista se opiskelu media-alan koulutuksessa on? Joo, toki. Ja heti ensimmäisenä mä kerron tosiaan meillä on elokuva-ala ja sitten meillä on tuotanto- ja projektinhallinta. Ja se on vähän sille hassu, mutta mä itse opiskelen tuotanto- ja projektinhallintaa, mutta myös niin kuin elokuvaa. Et se on niin kuin, tuotanto- ja projektinhallinta on semmoinen johtajakoulutus noille niin kuin elokuvalle, eli elokuvan tuottamiselle. Ja sitten elokuva ala on sitten vähän niin kuin enemmän semmoista hands-on niin kuin elokuvatyöskentelyä, esimerkiksi kuvaamista ja sellaista. Mut joo, mun koulu, tai siis mun niin kuin opiskelu jakautuu silleen projektitöihin, että tehdään, siis konkreettisesti tehdään niitä lyhyitä elokuvia koko ajan. Mä just tässä laskin ihan huviksi, että mä oon ollut 12 leffaprojektissa mukana niin kuin, mun koulun aikana. Ja mä oon tosiaan kolmannella vuodella, että et, niin kun se on aika, aika paljon. En siis jokaisessa leffassa en ole ollut samalla tasolla mukana, mutta esimerkiksi kolme niistä elokuista on semmoisia, mitä mä oon itse kokonaan tuottanut. Mä oon ollut siinä prosessissa alusta loppuun asti. Ne vaatii aina ne eri roolit niissä leffoissa enemmän aikaa ja vähemmän aikaa riippuen siitä roolista. Mutta siihen menee yleensä niin kun eniten aikaa niihin, kun tehdään siis käytännössä ihan kädet savessa. Me suunnitellaan elokuvan kuvauksia, sitten me kuvataan muutamasta päivästä muutamaan viikkoon. Aina on siis kaikki lyhyt elokuvia ja sitten me sitten jälkituotannossa se leffa pyörii siellä äänissä ja leikkauksissa ja värimäärittelyssä ja
Näin, silleen tehdään. Mutta sitten sen lisäksi on kursseja. Ne vähän riippuu, että mitä kursseja. Mulla on itse kahdenlaisia kursseja. Mulla on projektinhallinnan kursseja, jossa on niinku enemmän näitä johtajakoulutuskursseja. Ja ne on semmoinen vaativia, vaan koska meidän opettaja on tosi, niinku, no, hän haluaa kouluttaa vissiin hyviä johtajia. Mutta se ei mua ainakaan haittaa, että ne on siis tosi hyvin rakennettuja sisältöjä. Mä tykkään tosi paljon johtajakoulutuskursseista. Niitä on myös vähemmän. Mutta sitten esimerkiksi elokuva-alan kurssit, eli niin just tuon toisen koulutuksen kurssit, mulla on niitä kanssa tosi paljon. Ne on yleensä aika rentoja, niissä on enemmän semmoista, että katsotaan leffoja, puhutaan niiden dramaturgiasta ja mietitään niiden kuvaustyyliä ja kaikkea sellaista, että aika chillei. Ne on niinku luentoja, mutta ei ne niinku ole sille luentoa nähnytkään. Et raskaimmat kurssit meillä on yleensä sellaisia, että ollaan koulussa niin kun opiskellaan kalustoa. Eli mietit, on jotain kalustokoulutuksia tai muutaman viikkojen koulutuksia, että me ollaan koulussa ja tehdään jotain harjoituksia kameralla ja sama, siis kuvataan, äänitetään ja valaistaan se. Niin ne on yleensä pitkiä päiviä ja sitten me niinku tutustutaan siihen kalustoon, että miten kamerat ja valot, lamput ja äänityslaitteet toimii. On myös jotenkin verran ihan itsenäisiä kursseja, ne on ihan kivoja. Ihmiset, se vähän riippuu, miten ihmiset mieltää. Mä itse tykkään itsenäisistä kursseista, koska mä pystyn aikatauluttamaan ne ihan, koska mä itse kerkeen, mutta semmoista. Paljon muitakin mahdollisuuksia on, mutta yleensä leffa-opiskelijoilla on tapana tehdä niin paljon elokuvia, että sitten me ei oikein ehditä tehdä mitään muuta. Joo, kuulostaa, että arki on aika tiivistä ja täyttä. Et niin mehän niin tuotanto- ja projektihallintaa, mitä Erika tuossa sanoikin, että opiskelee toisaalta tai opiskelee myös elokuvaa ja tuotanto- ja projektihallintaa. Sitten kun hakeutuu opiskelemaan, jos on tästä kiinnostunut, niin sit pitää valita siinä hakuvaiheessa, että kumpaan niin suuntautuu, että suuntautuuko elokuvan tuotanto- ja projektihallintaa, jolloin opiskelee niin elokuvan puolella, tai sitten mainonnan suunnitteluun, eli sitten kouluttautuu mainonnan suunnitteluun projektipäälliköksi. Eli nämä on niin kuin ne kaksi tavallaan linjaa, jotka on hyvä huomioida sitten, jos tämä puoli kiinnostaa. No, mitä sä Erika ajattelet, se vaatii niin kuin tämä media-alan opiskelu tai media-alan työ? Sä oot jo aika pitkällä sun opinnoissa, että mitä sä ajattelet siitä? Joo, no just erityisesti tämä niinku tuotantohallinta ehkä toi on mun mielestä silleen, mähän en siis ikinä itse ole tehnyt niinku leffoja tai ole hirveän harjaantunut jossain niinku videotuotannossa, kun mä tähän koulun hain. Eli niinku mahdollisuudet on päästä, vaikka ei olisi silleen niinku koko lapsuutta on tehnyt jotain YouTube-videota tyyppisesti, koska niitäkin meillä on, mutta mä oon eniten huomannut, että siitä on ollut hyötyä, että mä oon siis tehnyt ihan kaikenlaisia taideprojekteja mun opiskelu tai niinku mun elämän aikana vaan, että mä oon tehnyt taidenäyttelyjä sellaisia, että mä oon niinku ehkä aikatauluttanut sellaisia taideprojekteja. Ja se on niinku auttanut tosi paljon, ei ne ole ollut edes niinku ryhmähommia välttämättä. Niin joo, projektien tekeminen ja sitten niinku niiden sit tavallaan järjestely, se auttaa tosi paljon hahmottamaan ja siitä hyötyy. Ja sitten myös kaikenlainen niin kuin sosiaalisuus, ihmisten kanssa toimeen tuleminen on tosi hyvä. Mä esimerkiksi itse olen niin kuin johtamista harjoitellut siinä, että mä olen ollut aika monessa niin kuin opiskelijakunnan hallituksen toiminnassa ja mä olen itse päätynyt aika usein puheenjohtajaksi, niin siitä on ihan hyötyä, että niin kuin osaa vetää esimerkiksi kokouksia. Että se on ihan niin kuin. Ja kannattaa muutenkin ehkä harjoitella sitä, että pystyy niinku puhumaan kenenkään ihmisen kanssa tai koska tahansa. Et se on tosi hyödyllistä, kun on semmoinen johtaja-asema, niin sulla täytyy olla semmoinen niinku mahdollisuus, että sä pystyt kenenkään tahansa kanssa sosiaalisoimaan. Ja joo, oliko se joku muu kysymys Joo, vielä tässä on niin siihen? kuin tosi hyviä nostoja sulla. Kiitos. Tuossa niin kuin mainitsit just tämän niin kuin tavallaan nämä vuorovaikutustaidot. Niin ne on varmaan sellaiset kyllä, mitä on hyvä harjoitella ihan, kun ajatellaan mitä tahansa. Tietysti kaikessa elämässä niistä on hyötyä, mutta sitten tietysti vielä media-alalla, että kun tehdään tosi paljon ryhmätöitä, tehdään tiimissä, tehdään paljon projekteja yhdessä, niin se on sellainen kyllä, niin kuin, mihin on hyvä sitten varautua, että jos media-alalle hakeutuu, että se perustuu paljon siihen, että tehdään yhdessä, tehdään ryhmissä.
Ja me nimenomaan niin kuin projektimuotoisesti ja ollaan niissä erilaisissa oppimisympäristöissä. Jep. Meidän leffaprojekti on silleen noin silleen minimissään viiden ihmisen työryhmästä rakentuvat kokonaisuudet. Ja sitten no, maksimissaan mä oon vetänyt jonkun 35 hengen ryhmää. Että ne on Joo. aina ihmisten kanssa työskentelyä. Joo. Mikä olisi sun unelmatyöpaikka opintojen jälkeen? No, mä haluaisin henkilökohtaisesti työllistyä dokumenttielokuvien tuottajaksi. Että niinku, mahdollisuuksia on esimerkiksi mennä niinku johonkin tuotantotaloon, eli niinku yritykseen, joka tuottaa elokuvia. Tai sitten voi esimerkiksi myös vaikka perustaa itse semmoiseen tuotantotaloon, että nämä on varmaan ne vaihtoehdot, mitä mulla on. Alhan voi työllistyä ihan vaan niinku projektin luontoisestikin, että voi on koko ajan kuota leffoja, niin sitten niihin haetaan työryhmää työntekijöitä. Niin niihin voi työllistyä. Ei tarvitse niinku, sille etsiä vakipaikkaa välttämättä, että noita projektejahan on ihan koko ajan. Mutta ehkä se on mulle on tärkeää, että mä pääsisin tottumaan siis niinku itse dokumenttielokuvia. Ne on mulle kaikista kiinnostavimpia, sen takia mä hain tähän kouluun. Ja mä haluan tehdä semmoista niinku yhteiskunnallisesti vaikuttavaa työtä, ja sitten mä oon jotenkin oppinut niinku, ja huomannut, että noin niin kuin dokumentit on aika voimakkaita silleen, tai tapoja vaikuttaa yhteiskuntaan, ja on kiinnostaa niin kuin tehdä aiheita esimerkiksi ihmisoikeuksiin tai luontoon liittyen, niin se olisi niin kuin unelmatyö. Joo, ja toi kuulosti, mitä sä kaikkea kerroit, että kun oot paljon tuossa opiskelijayhdistystoiminnassa mukana, että se vaikuttamistyö jotenkin läpileikkaa vähän kaikkea, mitä sä oot tehnyt täällä. Joo. Joo, hienoa, että oot saanut siihen mahiksia. Hyvä, kiitoksia Erika. Sitten meillä olisi kuvataiteen koulutus. Ja niin Heidi, kerroks sä, että minkälaista teillä on opiskella kuvataiteessa? Joo. Arkio. Joo. Oikeastaan se määrittyy aika niin kuin henkilökohtaisesti jokaiselle opiskelijalle, koska kuvataide nyt on sellainen ala, että kun sä valmistut taiteilijaksi, niin sähän toteutat usein sun omaa visiota ja mitä sä haluat ilmaista ja sanoa tai mitä ikinä. Että periaatteessahan tuskin en tiedä, tuleeko kukaan menemään mihinkään firmaan välttämättä tai kovin monitöihin kuvataiteilijaksi, että se on aika sellaista itseohjautuvaa ja ehkä niin kuin yrittäjämäistä jossain määrin. Niin tuolla meidän koulussa myös se näkyy siinä, että kaikilla on se oma juttu, mitä tehdään, ja oikeastaan niin kuin aika iso vapaus myös toteuttaa sitä omaa näkemystä ja mitä haluaa tehdä. Että koulu tarjoaa siihen hienot puitteet. Meillä on mahtava puupaja esimerkiksi ja laserleikkuri, mikä on ihan siis huippujuttu. Ja kaikkea tällaista, niin kuin, tavallaan niin kuin kaikki puitteet ja raamit tulee koululta, mutta sitten itse saa aika paljon valita, että mitä haluaa tehdä. Et meillä on sellainen kolmijako oikeastaan, että voi erikoistua maalaukseen, taidegrafiikkaan tai veistoon, mutta nekin on aika sellaisia viitteellisiä, että sä voit tehdä vaikka kahta tai kolmea, ei tarvitse valita vaan yhtä. Et itse mä ainakin nyt ollut maalauksessa, koska siellä mä oon halunnut oppia tällaisia ihan teknisiä maalaukseen liittyviä juttuja, että miten voi ohentaa öljymaalia erilaisilla keinoilla ja niin kuin tällaista ihan kemiallista juttua. Mutta aion myös mennä esimerkiksi taidegrafiikkaan myöhemmin. Et oikeastaan niin kun, se on sellainen niin kun, aika hyvä ympäristö kokeilla myös kaikenlaista. Että ei tarvitse olla välttämättä ihan tiedossa, että niin kun, tehdä silleen, kuristaa mailla, että nyt jokaisen teoksen täytyy olla joku mestariteos, vaan että voi vaan niin kun, testailla kaikenlaisia juttuja. Ja oikeastaan ensimmäinen vuosi meni meille siinä, että tavallaan tehtiin sellaisia, siis oikeastaan kaikista ehkä eniten yhdessä tehtäviä, voisi sanoa, että tehtiin kaikenlaisia niin kuin harjoituksia ehkä, millä voi sitä omaa luovuutta jotenkin avata tietyllä tapaa. Ja oli ykkösten näyttely, johon itse asiassa oli eilen avajaiset noilla nykyisillä ykkösillä.
että kansi käydä katsomassa näyttely Köysiratagalleriassa, jos satutte olemaan kulmilla. Ja kakkosvuonna nyt on ollut tällainen ammattiopintoaika, että sitten erikoistaan niin ammattiopintoihin. Ja kolmosvuosi on sellaista taiteelliseen työskentelyyn keskittyvää, että silloin on tällaiset hiostamonäyttelyt, mitä nyt on ollut tässä montahan viikkoa, niitä oli pari viikon välein useampi noilla kolmosilla, että ne työskentelee mun käsittääkseni aika pitkälti koko sen kolmosvuoden tehden sitä omaa tai syventää sitä omaa taiteellista työskentelyä. Ja nelosvuosi on mun käsittääkseni lähinnä sitä oppari- ja lopputyöaikaa, johon aukeaa itse asiassa Taidehallilla ja Taiteen talolla Turussa nyt näyttely huhtikuun alussa, missä on näitä valmistuvien teoksia, ja ne on aina tosi hienoja, ja suosittelen sitä myös katsoa. Mutta sinänsä on hankala kertoa, kun tämä on just niin henkilökohtaista, että jokaisella on millaista on, että mä en pysty sanoa muuta kuin omasta puolesta, että minkälaista mun opiskelu on. Että joku muu sanoisi ihan eri juttuja todennäköisesti. Että noi raamit on ne, mitkä pysyy, mutta muuten joo, aika vapaata. Hienosti sä niitä kuvasit. Minkälainen se sun arki on, jos ajattelet, millainen on sun niin kuin semmoinen tyypillinen päivä? Onko se... No, tällä hetkellä meillä on kaikilla omat työpisteet koululla, ja mulla on tuolla isossa maalaussalissa. Ja periaatteessa mun päivä on sellainen, että mä menen sinne 9:00, ja meillä saattaa olla vaikka öljyväärimaalauskurssi tai akvarellimaalauskurssi, ja sitten me tehdään niillä välineillä. Voi olla jotain tehtäviä, mitä pitäisi tehdä, mutta nekin on aika vapaita, että sä saat silti tehdä, mitä haluat. Että silleen niin kuin, kyllä toi koulu mun mielestä hyvin valmentaa siihen kuvataiteilijan arkeen myös, että sun pitää itse olla vastuussa siitä, mitä sä teet. Että kukaan ei tule kertoa sulle, että nyt sun pitää tehdä näin. Että ne on aika viitteellisiä myös. Että toki on siis jo mitä asioita, mitä pitää tehdä, että saa kurssit suoritettua, mutta niitä voi tosi paljon tehdä omalla tavalla. Joo. Siellä on sitä vapautta paljon sitten. Joo. Joo. Miten niin sä ajattelet sun omia tavoitteita koulutuksen jälkeen, niin mitä sä ajattelet, missä sä haluaisit nähdä itsesi opintojen jälkeen, minkä tyyppisissä tehtävissä tai minkälaista elämää haluat elää? No, paha sanoa kauhean pitkälle, mutta tällä hetkellä mä oon tehnyt paljon seinämaalauksia, jotka on myös tullut oikeastaan koulun kautta, koska me saadaan sähköpostia aina sellaisia toimeksiantoja, mihin voi hakea, että on joku julkinen taideteos vaikka, mihin voit laittaa hakemuksen sisään. Ja sitten ehkä saat tehdä sen tai et. Niin sellaisia mä oon nyt jonkin verran tehnyt. Ja mä oon innostunut siitä, niin se on ehkä sellainen, mikä tällä hetkellä kiinnostaa eniten. Joo. Ehkä tulevaisuuden kannalta myös. Joo, hyvä. Jos sä ajattelet, että mitä se opiskelu edellyttää, niin mitä olisi hyvä ottaa huomioon, jos hakeutuu kuvataiteen opiskelijaksi? Mitä pitäisi osata? Tai onko jotain sellaisia... Niin kuin... Niin, kyllä ehkä musta tuntuu, että on sellainen intohimoala myös, että pitää olla kiinnostunut taiteen tekemisestä tai jotenkin olla silleen motivoitunut siihen, että tuollahan ei silleen, mä en niin kuin tiedä mistään hakuehdoista tai että mitä pitää täyttää, mutta musta tuntuu, että ne on enemmän sellaisia niin kuin luovuutta mittaavia enemmän kuin sellaista, että miten tarkasti sä osaat maalata jonkun fotorealistisen teoksen, että se on enemmän, että miten niin kuin osaa ratkaista tai oivaltaa asioita. Että kyllä ehkä siitä on hyötyä. Mutta kyllä niin kuin ihan mitä vaan, että jos vaikka olisi opiskellut metallialaa, niin siitä voi olla tosi paljon hyötyä, että sä voit tehdä sit metalliveistoksia vaikka, tai et tosi paljon voi hyödyntää sitä aikaisempaa, mitä osaa, ja olla luova. Joo, ja hyvä, kun mainitsit tuon niin kuin taustan, meidän opiskelijoiden tausta. Meidän opiskelijathan tulee Taideakatemiassa aika erilaisistakin taustoista, että hyvinkin niin kuin voi olla, muistan esimerkiksi opiskelijan, joka tuli opiskelemaan journalismia, ja hän on
hän oli opiskellut autonasentajaksi aikaisemmin. Että tavallaan niin kuin, että se ei määrittele, että me ei olla mukana myöskään niissä ammattikorkeakoulun niissä yhteisissä valintakokeissa. Kaikkien ammattikorkeakoulujen vaan kulttuurialalla on omat valintakokeet, mihin tuossa vähän viittasitkin, että mitä valintakokeissa on. Että sekin on niin kuin hyvä huomata, että se on kaksivaiheinen. Että nythän on parhaillaan se yhteishaku päällä, että toisessa yhteishaussa pitää hakea, mutta samalla pitää sit muistaa palauttaa ennakkotehtävät, eli koulutuksissa, paitsi musiikkipedagogikoulutuksissa, niin meillä on kaikissa ennakkotehtävät, joiden perusteella sitten tehdään sitä karsintaa ja kutsutaan osa hakijoista sit valintakokeisiin, jotka on siellä toukokesäkuun vaihteessa. Joo, se on vähän niin kuin erilainen prosessi, mutta ei tarvitse niin kuin miettiä sitä, että voiko jollakin taustalla sitten hakea, että menestyykö, että tämähän on vaan hyvä taidealoilla, että on erilaista elämänkokemusta ja tota noin, voi olla hyvinkin moninaiset reitit sitten siihen, mitä tekee. Hyvä, kiitos Heidi. Mä katson, että meillä on chattiin tullut kysymyksiä täällä, mä katson taas, mitä Emmi on kysynyt, että pystyykö AMKI-opintoja yhdistämään Taideakatemiassa, niin tietysti aina pyritään siihen, että jos opiskelijalla vaikka on intohimo, että haluaa tai opiskelee vaikka elokuvaa ja haluaisikin opiskella myös vaikka teatteri-ilmaisun opintoja, niin tietysti me yritetään sitten myös löytää sellaisia henkilökohtaisia reittejä siihen, että onko mahdollista päästä vaikka muiden koulutusalojen kursseille, että kyllä me niinku niitä vaihtoehtoja haetaan. Se ei ole ihan niin suoraviivasta, mutta tietysti niin kuin pyritään siihen, että opiskelijat voi joustavasti opiskella. Ja mikä keskiarvo tarvitaan, jotta pääsee Turun ammattikorkeakouluun, niin noista kulttuurialan osalta, niin kuin äsken just totesinkin, niin sillä keskiarvolla ei niinkään ole merkitystä, vaan sillä, että on se toisen asteen tutkinto, jotta on hakukelpoinen ja sitten pärjää niissä valintakokeissa, eli palauttaa ennakkotehtävät ja tota noin, niin osoittaa sillä sitä osaamista ja motivaatioa taitoa sille alalle ja sitten sen kautta sitten hakeutuu tai pääsee sinne valintakokeisiin, niin kun osa hakijoista kutsutaan sitten sinne varsinaisiin valintakokeisiin, että kulttuuriala on sillä tavalla vähän oma saarekkeensa, että meillä on joka erilainen tämä valintaprosessi. Sitten kysyttiin, että voiko musiikkipedagogin tutkinnolla tehdä myös esiintyvän artistin tai esimerkiksi musiikin tuottajatöitä. Mitä sä Venla tähän sanoisit? Voisiko sulla tähän? No siis toi esiintyvä artisti, niin siis totta kai niin kuin, täältä voi niin kuin, lähteä tavallaan mihin tahansa opiskelemaan, niin kuin, että maisteriin tai mennä vaikka toiseen kandiin. Tai sitten astua jo niin kuin työelämään tai just toimia freelancerina. Että tota, tosta, oliko se, niin musiikin tuottajan töistä. Niistä mä en oikeastaan osaa sanoa, koska siis senkin unohdin tässä mainita, että on periaatteessa niin kuin klassisen musiikin koulutus. Että kaikki täällä, jotka niin kuin AMKin puolella opiskelee, tätä musiikin alaa, niin on niin kuin klassisen musiikin opiskelijoita. Niin toi ehkä kuulostaa vähän enemmän just joltakin Popjats-konsan koulutukselta mahdollisesti. En osaa sen enempää sanoa tuohon. Joo, musiikin tuottajaksi niin kannattaa tsekata Turun konservatorion koulutustarjota. Et siellä on musiikin tuottajan koulutus ollut mielestäni ainakin viime vuonna, että se kandeet sekata. Sitten kysyttiin, että millainen mainonnan koulutus on. Mainonnan koulutus on osa media-alan koulutusta, eli siellä opiskellaan nimensä mukaisesti sitä mainonnan suunnittelua, eli sitä niin kuin koko prosessia tehdään suoria asiakastöitä ihan alusta asti, eli siellä voi erikoistua niin kuin AD, eli art director maailmaan, eli graafiseen visuaaliseen suunnitteluun, taikka sitten copywriteriksi ja sitten myös projektipäälliköksi. Eli sitten toimitaan niin kuin koko sen mainonnan suunnitteluprosessin osalta niin kuin asiakkaiden kanssa.
Eli se on niin kuin sellaista kokonaisvaltaisempaa. Et totta kai opitaan ihan niitä perustaitoja, mutta pääpaino on siinä niin kuin suunnittelutyössä. Minkälainen animaatiokoulutus on? No, animaatiokoulutuksessa niin meillä on niin kuin taideanimaatiopainotus, ja se on ollut niin kuin aikaisemmin hyvinkin niin kuin läheisessä yhteydessä myös elokuvan koulutukseen, eli animaatiokoulutuksessa on tehty myös paljon niin kuin animaatioelokuvia. Nykyään se on osa kuvataiteen koulutusta. Osaatko Heidi kertoa tuosta animaatiosta muutamalla sanalla jotakin vielä? Oikeastaan en, koska he on ollut eri kampuksella ja muutti vasta nyt meidän kanssa samalle Joo. kampukselle. Ja oltiin Joo. alkuun kyllä syksy jonkin aikaa, pari viikkoa yhdessä tutustuttiin, mutta tai tehtiin tehtäviä yhdessä, mutta Joo. en osaa sanoa. Joo, että piirrosanimaatiohan on siellä, niin kun tehdään, että jos tykkää piirtää, niin animaatio on niin kun, hyvä vaihtoehto. Kannattaa vielä tarkemmin sitten tietysti katsoa tuolta Turun ammattikorkeakoulun sivuilta niitä hakukohdekuvauksia, eli sieltä saa sitten vielä niin kun tarkemmin tietoa. Erika, sulla oli käsi pystyssä siellä, kerro vaan. Joo, mä ajattelin, että mä voin ehkä nopeasti sanoa, koska leffa-opiskelijat tekee aika paljon yhteistyötä animaation kanssa, tai ainakin me tunnetaan toisimme aika paljon, niin animaation koulutus on vähän enemmän semmoista niin kuin, myös niin kuin projektipainotteista, että ne tekee just niitä animaatioita siellä. Enemmän ne on ehkä niitä semmoisia, että ne yksin tai jonkinlaisessa ryhmässä väkertää niitä animaatioita, piirrosanimaatiot just, ja sitten siellä on myös jonkin verran nuketusta opiskellaan. Mutta jos ilmeisesti just paljon tätä konkreettista animaatiota harjoitellaan eri tyyleillä ja siellä on paljon ihmisten omia niin kuin, taiteellisia niin kuin, tyylejä näkee niistä animaatioista, että Kyllä. konkreettista työtä, mutta tosi hienoja tulee ja siellä on ihan tosi upeita kaikki nuo animaatiot, kun tulee niitä nähtyistään. Niin kuin kaikkien teidän työt, joita suosittelen, että pistäkää se meidän Insta-seurantaan ja käykää katsomassa niin Turun ammattikorkeakoulun hakukohdesivuja. Niissä on vielä sitten enemmän tietoa meidän koulutuksesta. Valitettavasti tässä 3 vartissa ei ehdi koko pajatso ihan tyhjentää, mutta lisätietoja on saatavissa ja voitte ottaa jälkeenpäinkin yhteyttä. Mulle tuli viesti, että nyt meidän aika loppuu, eli no niin, päästetään seuraavat pian ääneen, mutta oikein tosi paljon kiitoksia, että olitte tässä mukana seuraamassa. Oikein hyvää kevään jatkoa, tsemppiä kaikkiin pohdintoihin ja kiitos myös meidän Taideakatemian opiskelijoille, että olitte tässä mukana. Kiitokset, hyvää kevään jatkoa. Moikka! Kiitos paljon. Kiitos. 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 Moi.